Vas. Hennessä Maurits, Mikkeli, Jasmin puhelimessa. Anteeksi, kuka oli? Hennes ja Maurits, Mikkeli, Jasmin puhelimessa. Kikkeli! Niin ai niin, tää on Tiina Tolppa Helsingistä, vittu KK. Niin onks teillä siis pitsikuvioisia tissiliivejä, niinku semmosia, siis isoja mitä löytyy. Voitteko te lähettää semmosen, mulle? Kuule, ei onnistu meillä tommoset lähetykset, että pitäis melkein tulla tänne paikan No päälle. mitä kuulia saatana? Mikä sä oot vittu naikkosia saatana lehmä? Sulla ei oo mitään oikeutta puhua mulle tollain. Haista vittu, kiitti hei!